Mä oon Siina Levonoja ja mä oon kuvataiteilija. Mun taiteellinen työskentely koostuu interventioista ja installaatioista ja lajien välisestä taiteesta ja kuvanveistosta. Mun läheisin materiaali on savi ja se on semmoinen asia, mikä on mukana kaikissa mun teoksissa tai on ollut tähän asti mukana mun kaikissa teoksissa. Ja mä käytän savea polttamattomana ja poltettuna. Ja kun se savi on jollain tavalla elementtinä siinä teoksessa tekemisessä mukana, niin sitten mulla on sellainen varma olo, että mä niinku osaan sen homman. Että se on mulle sellainen niinku luotettavin materiaali ja sitten myös tosi inspiroiva materiaali. Pääskysestä ei päivääkään on mun ensimmäinen iso ja noin iso tommonen niin kuin moniosainen keraaminen installaatio galleriatilassa. Se kertoo Suomessa pesivien lintujen uhanalaisuudesta. Mä luin sellaisen uutisen, missä kerrottiin, että Suomen BirdLifein punaiselle listalle on kirjattu nyt melkein puolet Suomessa pesivistä lintulajeista. Ja se vauhti, millä tahdilla niitä lintuja on niin kun tullut uhanalaiseksi tai silmällä pidettäväksi, niin se on tosi, tosi hurja. Ja sitten kun mä luin sen jutun, niin sitten mulle tuli siitä semmoinen idea, että mä haluan tehdä savesta ne kaikki uhanalaiset lintulajit. Lopulta se teos muotoutui sitten sellaiseksi, että mä tein 120 mustasavista räystäspääskyä, jotka sitten symboloi niitä kaikkia 120 uhanalaista lajia. Tämä installaatio toteutuu lopullisesti, kun yleisö osallistuu siihen. Ja mä oon antanut luvan yleisölle ottaa mukaansa niitä pääskyjä. Eli se teos toteutuu sitten, kun ne pääskyt hiljalleen häviää sieltä seinältä. No mun ensimmäinen osallistava teos oli Little Pot Exhibition. Se oli 2016 Helsingin Suvilahdessa. Siinä mä treijasin 107 saviruukkua ja vein ne semmoisille niin kuin isoille julkisille ulkoportaille, missä kulkee paljon ihmisiä. Ja päätin, että se interventio kestää viikon ajan ja sitten mun oli määrä siellä käydä kuvaamassa se 3 kertaa päivässä ja seurata ja niin kuin dokumentoida, että mitä niille ruuille tapahtuu. Ja se oli niin kuin ensimmäinen sellainen ulkotilaan tehty interventio, missä mä halusin kokeilla, että voinko mä taideteoksen avulla tutkia mun ympäristöä tai mun elinympäristön käyttäytymistä. Kun mä menin 3. päivänä kuvaamaan sitä iltapäivällä, niin se koko teos oli niin kuin kokonaan niin kuin hävinnyt sieltä. Mä muistan, että mä olin jotenkin ihan hirveän vihanen siitä. Ihan siis tosi sillain semmoisen kauhean niin kuin tunnekuohun niin kuin vallassa. Mut sitten kun mä niin kuin pääsin siitä yli, niin sitten mä tajusin, että se interventio ei ole itse asiassa loppunut yhtään mihinkään. Se tapahtuu siellä edelleen, koska mä oon asettanut sen määräajan. Se on kehittyvä tilanne ja se kestää viikon. Se teos oli olemassa sen koko ajan, vaikka ne portaat tyhjeni. How much to 5867 cattle oli sellainen 10 päivän performanssi, jonka mä tein syksyllä 2021. tuonne Kosmisen galleriaan Helsingissä. Ja mä asuin siellä galleriassa 10 päivää ja mä tein siellä siis joka päivä aamu 9:stä ilta 8:aan pieniä savilehmiä sillä, että mun tavoite oli täyttää se tila niillä savilehmillä. Aika lailla vuosi sitä ennen niin mä kuulin sellaisen uutisen semmosesta rahtilaivasta, mikä kuljetti melkein 6000 lehmää Uudesta-Seelannista Kiinaan ja sitten se uppos Japanin rannikolla taifuunin iskiessä ja ne kaikki lehmät sitten hukkui sen rahtilaivan mukana.
kun mä kuulin siitä uutisesta, niin sitten mulle tuli siitä heti sellainen ajatus, että mä haluaisin täyttää jonkun tilan niillä savilehmillä. Ja se teos kuvaa katumusharjoitusta, jonka mä sitten teen niiden lehmien muistoksi. Ja se on niinku sellainen kunnianosoitus niille. Ja niitä lehmiä ei koskaan poltettu keramiikaksi. Ja ne, sen jälkeen sitten, kun se näyttely oli ohi, niin sitten mä kierrätin sen saven uudestaan käyttöön. Eli se oli myös tällainen niin kuin väliaikainen ja häviävä teos. Pääskysestä ei päivääkään on niin kuin myös väliaikainen ja häviävä. Ja niissä interventioissa aina on se ajatus, että mä luovutan sen taiteilijana sen omistajuuden siitä teoksesta. Tai sitten mä jaan sen ympäristön kanssa sen omistajuuden. Niin se on jännää, että se joka kerta se on kuitenkin yhtä jotenkin raskasta. Että jos joku teos vaikka niinku tärveltyy taikka se niinku rikkoutuu tai häviää kokonaan, siinä on aina semmoinen ristiriita, että mä voin tulla tosi surulliseksi siitä, vaikka se oli alun perin se, niinku, että se idea on just se, että toteutuakseen se vaatii sen, että niin käy. Nyt kun se julkaistaan, niin nyt tavallaan tulee just se semmoinen vähän hermostuminen siitä, että apua, että jos se niinku lähteekin kaikki heti. Nyt on jotenkin semmoinen olo, että mä toivoisin, että ne nyt pysyisi siellä kuitenkin ja että ne häviäisi vaan sillä lailla hitaasti. Ja että, joo, se tulee niin kuin sellaisia toiveita siitä, että miten mä haluaisin, että se teos niin kuin etenee. Mä luulen, että mulla vähän niin kuin ne fiilikset muuttuu siitä tässä niin kuin lähipäivien aikana. Että se voi olla, että mulla on vaan tänään niin kuin se semmoinen jännitys siitä, että nyt tänään mä en haluaisi, että niitä otetaan niitä lintuja. Kun mä taas niin kuin saan siihen etäisyyttä, niin sitten mä palaan taas siihen lähtöajatukseen, että se kaikki mitä tapahtuu, niin se on niin kuin osa sitä teosta. Se on siellä galleriatilassa, se on siellä seinässä, vaikka niitä lintuja ei enää olisi.